JPS kapteeni Mikko Rytkönen, miten kausi sujunut tähän asti? Vaihtelevissa merkeissä. Välillä mennyt pelit tosi hyvin ja välillä tullut taas semmoisia heikompia hetkiä, että tästä on pikkusen parantaa vielä ja hommata itselle se kotietu, mikä on ollut vähän niin kuin tavoitteessa. Oletko tyytyväinen omaan panokseen? No oma peli on mennyt vähän niin kuin joukkueen pelikin, että vaihtelevasti. Välillä tullut hyviä pelejä ja välillä keskinkertaisia. Että siinä on sama juttu, että pikkusen on varaa vielä parantaa ja keväällähän ne parhaat pelit on, niin pelataan sitten itsekin silloin parhaimmillaan. Millainen tunnelma joukkueessa on tällä hetkellä? Tunnelma on erittäin hyvää. Kaikki tulee hyvin toimeen keskenään ja siinä ei ole mitään valittamista, että homma toimii kyllä. Millä eväillä Botnia kaatuu lauantaina? Hyvillä matkakeitaan eväillä. Syö matkalla siinä ja haetaan sieltä pytty kotiin. Kiitos. Kiitos.